Heippa kaikille ja tervetuloa naisten iltaan. Olette jokainen sydämellisesti tervetullut tänne tänä iltana. Ja mä ajattelin, että ihan tähän alkuun me vähän rukoiltais, koska tässä on vähän tämmöistä niin kuin vihollisen hyökkäystä tuntuu olevan ilmassa, että me rukoillaan. Joo, rukoillaan tässä yhdessä, ja jos kuuntelet netin kautta, voit yhtyä tähän rukoukseen. Mennään ihan tässä Herran kasvojen eteen ihan aluksi. Isä Jeesuksen nimessä me rukoillaan sua tässä, ja Isä, me pyydetään sua, että sä tuut järjestykseen Jumalana, Herra. Me rukoillaan, että sä annat sun järjestyksen nyt tähän meidän iltaan, tähän kokoukseen. Ja me rukoillaan meidän Vesa-pastorin puolesta Jeesuksen nimessä, että tämä vaiva, mikä on nyt hänellä, ja kaikki tämä kipu ja kaikki tämä hankaluus, niin se joutuu irrottamaan otteensa Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen nimessä ja veressä, niin että hän vapautuu tuosta vaivastaan. Kiitos Jeesus, että sä vapautat hänet kokonaan, Herra. Kiitos, että sä kuulet meidän rukoukset ja sä vastaat meille Jeesuksen nimessä. Ja tässä on ollut jollain muulla henkilöllä oli kovaa vatsakipua ilmeisesti, ja mullekin on yrittänyt tulla semmoista niin kuin migreeniä, niin me käydään kaikkia näitä vihollisen juonia ja kaikkia tämmöistä sairautta vastaan me käydään tässä Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus, että sä vapautat. Kiitos, että sä vapautat jokaisen meistä niin, että me saadaan olla rauhassa täällä tänä iltana ja keskittyä Jeesus sinuun. Kiitos, että meidän fokus saa olla Jeesus sinussa, eikä meidän tarvitse miettiä nyt epäolennaisia asioita, eikä varsinkaan miettiä sitä, että mitä vihollinen yrittää sotkea ja tehdä, vaan Jeesus, me saadaan keskittyä sinuun, yksin sinuun, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Amen. Joo, aloitellaan sitten musiikilla tässä. Sonja Rapp tulee soittamaan ja laulamaan ja ilmeisesti laulattamaan. Ja sitten mun kanssa palvelee tänään Leena Laasanen. Ja otetaan vielä myös tuo Isä meidän -rukous. Se on niin hyvä. Niin otetaan se myös tässä vielä ennen musiikkia. Ihana kaiken kattava rukous, minkä Jeesus itse meille Raamatussa opettaa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Joo, mutta tuu vaan Sonja musiikkiin Jeesuksen nimessä. Joo, Jumalan rauhaa munkin puolesta teille kaikille. Tosi ihana, meitä on täällä tosi paljon. Mä laulan pari laulua Jeesuksesta, ja joka on mulle elämän antanut ja on tosi rakas mulle, ja mä haluan niin laulaa lauluja hänestä. Hän on meille sama kaikille, niin minulle kuin teille. Oot Herrani, kuninkani, en tiedä mihin suuruuttasi vertaisin. Oot kaikeni, oot aarteeni, ei ole mitään johon sinut vaihtaisin. Anna mun viipyä sun pyhyydestäs Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan, sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Oot turvani,
oot suojani. En pelkää mitään, kun sä katsot puoleeni. Oot toivoni, unelmani. Se täyttyy kerran, kun saan nähdä kasvosi. Anna mun viipyä sun tyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan. Sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Toinen laulu on Verelläs Jeesus. Verelläs Jeesus, verelläs Jeesus, sä pesit synnit mun tuomitun. Verelläs Jeesus, verelläs Jeesus, vapaaksi päästit kahlehditun. Nyt armostasi vapahtajani, mä sydämestäni riemuitsen. Verestäs kiitän, tällaisnä riitän, soitilon levon taivaallisen. Armoas Jeesus, armoas Jeesus, et ota koskaan sä multa pois. Armostas Jeesus, armostas Jeesus, suot kaiken vaikka se tuska tois. Kasvatta tahdot vapahtajani kaltaiseks itses rakastamaan. Armostas laulan pettäjän paulan, rakkautes suuruus sai murtumaan. Taisin unohtaa sanoa mun nimen äsken, että jos mä oon jollekin uustuttavuus, niin mä oon Outi Gröndahl.
ja teen naistyötä täällä kotiseurakunnassa Isossa Kyrössä. Ja pyrin nyt suunnilleen ehkä kerran kuukaudessa sitten tämmöisen naisten illan meille järjestämään täällä. Olette tervetulleita mukaan sitten jatkossakin tässä syksyn aikana. Ja nyt mä pyytäisin Leenaa tänne sitten. Ole hyvä, Leena. Joo. Jumalan rauhaa teille kaikille. Ja oli tuo laulu niin ihanaa tuossa, kun kuunneltiin. Ja minkä takia se oli niin ihanaa, niin se kertoi Jeesuksen verestä. Ja se kertoi sitä ydinsanomaa, ja siinä oli sydän mukana. Ei ne meidän taidot. Ei meidän puhetaidot eikä mitkään muutkaan, vaan se, että sydän on siinä mukana ja että se tulee suoraan taivaasta. Silloin se koskettaa laulu ja puhe. Ja tosi ihana oli Sonja kuunnella. Mä vähän kerron tuota mun elämästä nyt. Ja mä olin silloin ihan pikkunen tyttö, kun mun vanhemmat tuli uskoon. Mä oon ollut joku ehkä 8-vuotias. Ja sitten mä kysyin äidiltä yhtenä päivänä, minne te meette? Me mennään kasteelle. Ja mä mietin, mitä se tarkoittaa. En mä tiennyt yhtään, mitä tarkoittaa mennä kasteelle. Ja kuitenkin mä olin pyhäkoulussa jo ihan pienenäkin jo käynyt. Ja nyt mä olin 8-vuotias ja mentiin sitten yhden mun isomummon hautajaisiin. Ja kun me siellä hautajaisissa oltiin, niin mä katsoin ihmeissäni, kun se arkku oli siihen avattu ja se isomummo oli siinä. Ja mä katsoin häntä ja ihmettelin, että miten tämä voi olla tällaista tämä elämä, että nyt toi mummo on tuossa niinku kuollut ja menossa niinku pois täältä kokonaan, että ei tämä voi niinku mennä näin tämä homma. Ja sitten samaan aikaan mun vanhemmat laitto mut ja mun siskot sitten hengelliselle lastenleirille. Ja siellä lastenleirillä sitten mä kuulin Jeesuksesta. Ja mä imin ihan kaiken, mitä mä kuulin. Ja sitten mun elämässäni oli semmoinen aika, että mä halusin tulla uskoon Jeesukseen. Ja halusin varmaan monta kertaakin, mutta sitten siellä leirillä, siellä yksi semmoinen pyhäkoulutäti rukoili mun puolesta, niin mä ajattelin, että tämä oli nyt varmaan ihan oikealla tavalla rukoiltu, että nyt mä niin kuin ihan oikeasti on tullut usko, että tähän asti mä en varmaan vielä olekaan tullut, koska mulla oli tietty mielikuva, miten tullaan uskoon ja miten täytyy käyttäytyä ja kuka laittaa kädet päälle ja niin edelleen, mutta Jeesus ei ole kuitenkaan meidän kaavoista kiinni eikä mistään, mitä meidän elämässä on, vaan Jeesus, hän kysyy vaan meiltä ehjää sydäntä ja meidän sydämen laatua. Ei hän kysy meidän taitoja eikä tietoja eikä vahvuutta, mutta sydämen laadun hän katsoo tarkasti. Ja hän myös on sanonut, että hän on heikoissa väkevä, että jos sä tunnet olevasi heikko tänä iltana, kuinka moni teistä tuntee olevansa vähän heikko tänä iltana. Se on tosi hyvä asia, koska silloin te olette tosi vahvoja Jeesuksessa. Aina kun on semmoinen heikko ja tyhjä olo, niin silloin Jeesus saa meissä olla sitten paljon. Ja silloin meistä kuuluu se taivaallinen sointi koko ajan. Ja niin mä sitten kasvoin uskovaisena, mä sain oman Raamatunkin. Ja mä rupesin sitä lukemaan ja menin kouluun ala-asteelle. Ja ala-asteella jo mua ruvettiin kiusaamaan vähän sen takia, että mä oon uskossa Jeesukseen. Mutta mä halusin aina niin kun pitää kantani. Ja mä aina sanoin, että mä olen uskossa Jeesukseen. Ja mä en tee sitä enkä tätä. Ja Jeesus mua johdattaa ja mä kerroin. Ja ala-asteella mä vielä selvisin jotakuinkin. Mutta yläasteella en selvinnyt mitenkään enää
näin inhimillisesti katsottuna. Mutta mua kiusattiin tosi raakalla tavalla, mutta Jeesus salli mua kiusattavan. Ja tiedättekö, näin ajatellen nyt, se oli tosi viisaasti tehty, että Jeesus salli mua kiusattavan niin paljon, koska niissä kiusaamisissa syntyi semmoinen vahvuus ja semmoinen luja luottamus Jeesukseen ja semmoinen, että mennään vaikka läpi harmaan kiven. Ja sehän on tosi hyvä asia, koska ihmiset niin helpoin, minä myös, annetaan periksi ja ajatella, että no ei sitten, kun ei tämä onnistu. Mutta se, mitä Jeesus meille puhuu ja mitä hän lupaa, niin siitä mennään läpi. Siitä mennään aina läpi ja ei me kuunnella ihmisten ääntä, vaan me kuunnellaan Jeesuksen ääntä. Ja niinpä sitten mä vaan menin eteenpäin ja selvittelin sen kouluni sitten. Ja lähdin sitten opiskelemaan Ouluun ja siellä mä sitten valmistuin lastentarhan opettajaksi. Ja mä halusin, että mä saisin kielillä puhumisen lahjan. Ja mä olin aika ujo ja arka ja mä itsekin niin kun mä mietin, että kuinka mä voin saada, että semmoiset puheliaat ihmiset helpommin saa, koska heillä koko ajan suu niin kuin käy. Mutta mulla ei suu oikein käynyt kuin ihan muutama sana silloin, toinen tällöin. Ja mä rupesin rukoilemaan ja sitten mä menin diakoniaopiston rappukäytävälle odottaa yhtä mun ystävääni yhtenä päivänä. Ja siellä sitten yhtäkkiä mä huomasin, että mun suusta tuleekin ihan joku vieras tavu. Ja sitten tuli sanaa ja sitten tuli kahta sanaa ja niin edelleen. Mä olin kuulkaa niin onnellinen, kun mä sain täyttyä Pyhälle Hengelle. Ja sitten sen jälkeen mä menin mielisairaalaan töihin. Ja ajattelkaa, mikä yhtälö. Mä haluaisin koko ajan puhua kielillä ja mut laitetaan oikein vaikealle mielisairaalan osastolle töihin. Ihan nuorena tyttönä. Ja mä päätin, että mä menen aina vessaan tai jonnekin nurkan taakse puhumaan, koska mä luulin, että ne laittaa mut sinne potilaaksi. Mä oon tosi isossa vaarassa nyt. Ja sitten mä jatkoin siellä Oulussa opiskelua. Mä rupesin heti perään rukoille, että mä saisin profetian lahjan. Ja mä Jeesukselle sitten selvitin, minkä takia mä haluan sen. Ja mä sanoin, että mä haluan sen takia, että mä voisin lohduttaa toisia ihmisiä. Ja niin kävi, että Jeesus kuuli mun rukoukset ja hän antoi mulle profetian lahjan. Ja se alkoi toimimaan jo Oulussa silloin. Ja mä sitten rohkeasti pikkuhiljaa rupesin sitä käyttämään ja harjoittelemaan. Ja mä luin Raamatusta sitten, että kannattaa niin kuin rukoilla sairaidenkin puolesta. Ja aina mitä mä luin Raamatusta, niin mä halusin ihan heti sen tehdä ja toteuttaa. Ja mä luulen, se on ollut suuri siunaus mun elämässä, että mä en ole niin kuin epäillyt mitään. Mä oon vain mennyt ihmisten luo ja nyt rukoillaan ja sä tuut paranemaan, koska Jeesus sanoo näin. Ja aika moni ihminen on parantunutkin ja mä rukoilen, että mä voisin olla niin pieni, että Jeesus voisi olla vielä suurempi minussa. Ja että hän voisi niin kuin käyttää mua silläkin tavalla, että mä voisin rukoilla sairaiden puolesta enemmän. Mutta mun täytyy myös malttaa viipyä Jeesuksen edessä kahden kesken. Mä ymmärsin sen. Ja niin Raamatusta sitten taas luin, että Jeesus on koko ajan meidän kanssa. Hän on ihan koko ajan meidän kanssa. Minä olen teidän kanssanne, sanoo Jeesus. Ja mä ajattelin, että ahaa, täällä mun asunnossakin siis, että sä oot Jeesus täällä. Että onhan se sitten väärin, että mä Jeesukselle mitään juttelis, koska hän asuu täällä mun kanssa siis. Ja mä rupesinkin sitten juttelemaan ja mä sanoin, että nyt Jeesus, tuuppas tänne aamupalalle, että istu tuohon ja laitanko mä nyt sulle munia ja pekonia vai otatko se salaattia vai mitä ja kahvia tai teitä, kumpaa kun otat. Ja siitä uskosta tuli niin konkreettinen.
Ja mä olin tosi iloinen. Sitten mä sanoin, nyt lähdetään soppailemaan, että tuu Jeesus tänne, ota mua kädestäkin, me kuljetaan yhdessä. Sitten mä muutin Helsinkiin. Siellä kuljettiin yhdessä. Mentiin aina sitten bussillakin. Ihmiset kun sanoi, että tuu vaan, tässä on tyhjä paikka, niin mä sanoin, että eikä mulle pitää olla kahden paikka. Jeesus istuu viereen ja mä istun tähän. Että yhden paikka ei käy. Ei ollenkaan. Ja niin sitten se mun usko siitä tuli niin konkreettista koko ajan. Yhä enemmän ja enemmän. Ja sitten yhtenä päivänä, kun mä asuin jo täällä Laihialla, niin kävi semmoinen juttu, että Jeesus päätti, että hän haluaa näyttäytyä mulle ihan oikeasti. Ja mä olin aamulla herännyt sängystäni ja olin tullut siihen keittiön pöydän ääreen. Ja mä päätin, että mä alan lukea Raamattua, apostolien tekoja. Ja ensin mä päätin, että mä kuitenkin rukoilen ensin. Ja kun mä rukoilin keittiön pöydän ääressä, niin yhtäkkiä niin kuin valtavan kirkas salamavalo löi siinä keittiössä. Ja mä ymmärsin, että joku tuli keittiöön. Ja mä katsoin siihen oikealle noin 2 metrin päähän siitä mun ruokapöydästä. Ja tiedättekö, siinä Jeesus seisoi aivan elävänä. Hän ei ollut ilmestys eikä ollut mikään näky, vaan hän oli ihan elävänä mun keittiössä. Ja mä olin tosi ihmeissäni ja tosi ihastunut. Ja mä aloin tämä tapahtui siis vuonna 2020 ja 26. päivä 3. Ja mä rupesin tutkimaan Jeesusta ja hän antoi mun tutkia itseänsä. Ensin mä katsoin Jeesuksen vaatteita. Ne oli mun silmien korkeudella jotenkin. Hänellä oli aivan puhdas valkoinen pitkä semmoinen mekko tai takki päällä. Ja tältä oikean puolen olkapäältä lähti semmoinen ihan viininpunainen vaate tästä rinnan yli tänne toisen kainalon alle. Ihan niin kuin Jeesuksella kuvaillaan olevankin. Sen jälkeen mä katsoin Jeesuksen kasvoja ja mä näin, että hänellä on ihan tummat piirteet, tummat kulmat ja tummat ripset ja hiukset oli myös tummat. Ja hiukset oli aika pitkät suunnilleen tähän asti ja hiukset oli niin kuin vähän taipuisat. Ja mä en nähnyt viiksiä, enkä nähnyt partaa, vaan iho oli ihan sileä kasvoista. Ja Jeesus oli yhtä aikaa valtavan komean näköinen ja valtavan hellä ja rakastava. Ja hän katsoi mua suoraan silmiin. Ja Jeesus oli lyhyt. Hän oli aika lyhyt kokonen. Ja mä katsoin Jeesusta ja kun hän katsoi mua, niin mä tunsin, että totuus meni Jeesuksesta ihan mun läpi kokonaan. Hän tiesi musta kaiken yhtäkkiä ja se tuntui valtavan ihanalta ja sellaiselta turvalliselta. Ja sitten mä näin yhtäkkiä Jeesuksen luonteen. Mä olin kuvitellut, että hän on kuitenkin sillä tavalla auktoriteetti ja sillä tavalla ottaa ohjat käsiinsä ja tietenkin hän tekeekin niin. Mutta mä olin hirveän hämmästynyt, kun mä näin, että Jeesus oli täysin nöyrä ja hiljainen. Hän oli niin hiljainen kuin meistä täällä voisi olla hiljaisin ihminen. Ja niin nöyrä, kun tältä paikkakunnalta voi löytyä. Ja siinä hän seisoi ja me kateltiin toisiamme. Ja samassa hetkessä, kun mä katson häntä uudelleen, niin hän on lähtenyt pois. Mutta mä tiesin, että vaikka Jeesus näkyvästi lähti mun luota pois, niin hän on kuitenkin mun huoneessa edelleenkin. Ja mä sanoin hänelle näin, että mene Jeesus tuohon olohuoneeseen ton nurkan taakse, odota siinä, mä tulen ihan kohta, mä menen pesemään hampaat ja sitten mä tuun ja sitten jutellaan. Ja niin me tehtiin. Ja sama jatkui kuin ennenkin. Ja mä tulin siihen Jeesuksen luo ja mä olin sitä sitten häneltä kysynyt sitä ennen, että Jeesus, hei, että kun mä sain sut nähdä, niin
sopiiko nyt niin, että mä kerron kaikille ihmisille, keitä mä tapaan, että mä oon nähnyt sinut? Ja Jeesus sanoi, että kyllä mä Leena haluaisin, että sä kerrot kaikille, että mä ilmestyin sulle. Ja niin mä oon tähän asti sitten kertonut. Ja tiedättekö, mun sydämeen tuli 100-prosenttinen varmuus siitä, että Jeesus on totta. Ennen mä olin uskonut ja elänyt uskon varassa. Nyt mä elin näkemisen varassa ja mä tiesin, että tämä on totta. Ja mulle tuli 100-prosenttinen varmuus, että Raamattu on totta. Ja 100-prosenttinen varmuus, että taivas on totta. Ja se tunne oli ihmeellinen. Sitten mä sanoin Jeesukselle, että mitäs nyt sitten, kun mun pitäisi muuttaa täältä asunnosta pois, mun sinne omakotitaloon, että enhän mä voi millään lähteä täältä, kun mä oon sut täällä nähnyt. Tää on mulle pyhä asunto ja mä en täältä halua niin kuin muuttaa pois. Niin Jeesus sanoi mulle tällaisen vertauksen. Mä kuulin hänen äänensä. Hän sanoi, että tiedätkö kuule Leena, että meidän rakkaus ei ole niin kuin kissan. Että kissat kiintyy asuntoihin ja paikkoihin ja näin, vaan meidän rakkaus on niin kuin koiran. Se on semmoinen, että kun isäntä lähtee jonnekin, niin koira seuraa häntä. Kun minä lähden jonnekin, sinä seuraat minua ja sinä lähdet, minä tulen sinun kanssa. Me ollaan koko ajan yhdessä ja niin mä ymmärsin ja tuntui turvalliselta muuttaa sieltä pois. Ja niin mä oon tarkkaan jutellut Jeesuksen kanssa oikeastaan koko elämäni ja kuunnellut Jeesuksen ääntä. Mä saan kuulla hänen äänensä ja hän niin kuin käyttää mua profetaalisesti ja sitten myös niin kuin sairaiden parantumisen kautta. Meillä oli tuolla meidän yhdessä seurakunnassa, jossa mä eräänä päivänä asuin yhdessä kaupungissa. Siellä oli eräs ihminen, jolle oli tullut leukemia. Ja mä sitten olin pitämässä siellä rukouskokousta. Ja tuli tuo rukouspyyntö, että on paha leukemia, että voidaanko rukoilla. Ja mä olin siellä puhujapöntön takana ja sitten mä aloin rukoilla. Mä sanoin, että Jeesus, paranna tämä leukemia, niin kuin se sanassasi sanot. Että ota pois tältä mieltä tämä sairaus. Ja samassa kun mä katson sinne huoneen perälle, mä näen, että siellä on ihan oikean kokoinen leijona. Ja sen rukoushuoneen perälle. Ja mä ymmärrän, että hän on Juudan leijona. Ja hän lähtee kävelemään mua kohti sinne puhujapönttöön näin. Ja hiekka pöllyää. Ja mua jännittää ihan kauheasti. Melkein mä huudan, että iik, apua, auttakaa. Ja hän kävelee lähemmäs ja lähemmäs. Ja sitten kun mä katson uudelleen, niin mä ymmärrän, että ei mitään hätää, että mä en enää näe häntä. Mutta se oli niin selkeä se ilmestys, että mä soitin sille miehelle sinne sairaalaan, missä hänelle oltiin vaihtamassa verta. Ja muita kaikkia hoitotoimenpiteitä tekemässä. Mä soitin ja sanoin, että tiedätkö, että sä paranet, mä näin Juudan leijonan. Ja niin siinä kävi. Hän parantui kuin ihmeellisellä tavalla. Tuli seurakuntaan ja kertoi kaikille, että hän on parantunut. Mutta sen salaisuuden mä vielä haluaisin sulle sanoa, miten Jumala pääsee armoittamaan sinua ja minua. Se ratkaisu on siinä, että annetaanko me anteeksi, ollaanko me valmiita ottamaan se nöyryyden tie, minkä Jeesuskin otti. Kun meitä ihmiset pilkkaa ja kiusaa ja vihollinen meitä runnoo, mennäänkö me ihmisten luo ja sanotaan, että me rakastetaan sua siitä huolimatta? Ja ollaanko me ihan aitoja ja annetaanko me anteeksi? Otetaanko me aina se nöyryyden askele? Jos sä teet niin, että sä otat sen, niin kuin Jeesuskin otti. Meillä on sama tie kuin Jeesuksella. Hän tulee armoittamaan sua, mutta jos sä pidät pientäkin sellaista takkua sisällä sydämessä, Jeesus ei voi sua armoittaa. Ja se, että sä haluat totella Jeesusta yli senkin, mitä ihmiset on mieltä. Sä
sä haluat olla Jeesuksen hullu, Jumalan hullu, niin kuin sanotaan. Sä tottelet Jeesusta ja suljet äänet täysin ihmisten ääniltä. Sä suljet sun korvat. Silloin Jeesus pääsee sua käyttämään. Ja sä saat olla ylionnellinen sun elämässäsi. Kun me siunataan toisia, niin me saadaan siunaus. Se on monta kertaa tosi vaikeaa, mutta kun Jeesus on tehnyt meidän tien ihan kokonaan alusta asti, loppuun asti, hän näkee kaiken ja kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka häntä rakastaa. Hän näkee koko tien loppuun asti ja sen takia kannattaa ottaa semmoinen asenne, että nyt lähdetään kulkemaan sitten valmistettua tietä. Mitä ikinä siellä tiellä tulee vastaan, se tulee Jeesukselta. Siellä on paljon kukkia, siellä on paljon petoja, jotka meitä raatelee, kaiken näköisiä. Mutta kun tie on valmistettu, meidän ei tarvitse peljätä mitään. Me kiitetään jokaisesta puremastakin, mitä ne pedot puree, jokaisesta kukasta, ihan kaikkea, koska Jeesus on luvannut pitää meistä huolta. Ja me saadaan kaikki pyyntömme jättää Jeesukselle. Ja me ojentaudutaan sen mukaan, että me saadaan niihin vastaus, koska hän on suuri Jumala ja hän rakastaa meitä. Ja kun me ensin etsitään Jumalan valtakuntaa, niin silloin meille annetaan tämä kaikki muu. Aamen. Mä ajattelin, että otettaisiin yhteinen laulu, luottamukseen Jeesukseen voit asettaa. Nyt ei ole jaettu niitä laulukirjoja, mutta kuinka moni osaa sen laulun käsi ylös? Vai pitääkö jakaa kirjat? Kuinka moni osaa sen laulun, luottamukseen Jeesukseen voit asettaa? Jotkut osaa, jotkut ei. Joka haluaa, niin siellä on keltaisia vihkoja, niitä voi jakaa. Onko siellä? Yhdeksänkymmentäkahdeksan. Luottamukseen Jeesukseen voit asettaa, koko elämäsi hälle luovuttaa. Veri Jeesuksen nyt sovituksen tuo, pyhä henki sisimmässä uutta luo. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan. Se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elää uskallaan. Moni rukouksi vastauksen sain, moni vastausta odottelen vain. Vaihtuu anomukset aina kiitokseen. Se totta on, kun luottaa Jeesukseen. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan. Se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan,
johon tarttumalla elää uskallan. Pyhän hengen voimaa tänään tarvitaan, pyytäessäin sitä varmasti myös saan. Se tarkoitettu myöskin sulle on, ota vastaan tämä voima maksuton. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maan, se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan. Se on rakkaudella ojennettu käsi Jumalan, johon tarttumalla elää uskallaan. Joo. Haluatko, että käännetään englanniksi? Joo. Niin ei, kun teitä on kaksi siinä, jotka joo. Menetkö heidän lähelle istumaan? Joo, kiitos. Jos istutte niin, että joo, meillä on tämmöinen ihana nuori nainen täällä, joka oli heti palvelualtistossa, kun juteltiin automatkalla, niin hän oli heti valmis palvelemaan. Että jos on tarvetta tulkkaukselle, niin hän tulkkaa. Kiitos Herralle. Hän tulkkaa sieltä vissiin paikan päältä. Joo, mä yritän sitten puhua vähän hitaammin, mutta rukoillaan tähän alkuun. Isä Jeesuksen nimessä, Isä, rukoillaan, että mä osaan oikein jakaa tämän sanan, minkä mä oon Herra sulta saanut. Ja Herra, ota kaikki turhat sanat pois ja anna mun puhua ne sanat taivaasta, mitä sä haluat tänään näille naisille täällä ja ehkä tuolla netin äärellä, niin puhua Jeesus rakas. Aamen. Sitähän sanotaan, että Herra puhuu tavalla ja toisella. Ja mä oon tässä niin kuin viime aikoina nähnyt lapsia, semmoisia kouluikäisiä lapsia, ja mulla on tullut jotenkin semmoinen niin kuin hätä heidän sielujensa puolesta. Ja niitä lapsia on tullut niin kuin ihan sillä lailla, vaikka että mä oon ollut vaikka oman lapsen kanssa jäätelökioskilla tai ihan tuolla tuollaisissa arkisissa tilanteissa. Ja mä uskon, että se on ollut jotain semmoista, että Jumala on vähän niin kuin valmistellut, että mä miettisin lapsia. Tuossa muutamia päiviä sitten mä olin lenkillä koiran kanssa ja juoksin sellaisen sillan yli, ja sen sillan ali menee autokaistoja, neljä kaistaa ainakin, ja sitten niin kuin siitä lähtee yksi kaista ja siihen liittyy yksi kaista. Siinä menee aika paljon autoja niin kuin siinä sillan alla, ja siinä oli kaksi semmoista kouluikäistä poikaa, ja he näytti rekoille semmoista, miten se tehdään se, että ne saa rekat tööttäämään, semmoinen liike, te ehkä tiedätte. Ja se oli jotenkin hauska tilanne. Ne oli niin aitoja ne lapset, ja he teki sitten sitä liikettä siinä, ja sieltä toisesta suunnasta tuli rekka, ja myös toisesta suunnasta tuli rekka. Ja ne molempien niiden rekkojen, mua melkein koskettaa tämä jotenkin, että ne molempien rekkojen kuskit oli niin kuin mukana siinä leikissä, ja he tööttäisivät sitten näille pojille. Ja se aiheutti näissä pojissa semmoista
aitoa iloa. Ja sitten niin kuin mäkin tulin aivan niin kuin hyvälle mielelle. Ja mä koin aivan semmoista niin kuin aitoa iloa, vaikka mä olin lähtenyt vähän raskaissa mietteissä itse asiassa sinne lenkille. Mutta mä koin semmoista aitoa iloa niin kuin sen, niiden lasten niin kuin aitouden äärellä. Ja he koki iloa, mä koin iloa. Ja mä uskon, että myös ne rekkakuskit koki iloa. Koska se oli varmaan heille ihan kivaa töötätä sit näille lapsille ja saada nämä lapset iloisiksi. Ja sitten mä mietin sitä, kun mä jatkoin lenkkiä, niin mä mietin niin kuin lapsen kaltaisuutta. Että lapsen kaltaisuus, että joo, lapsen kaltaisuus. Että se on jotain semmoista puhdasta ja hyvää ja tavoittelemisen arvoista. Ja mä uskon, että lapsen kaltaisuus on sellaista, mihin Jumala mielistyy meissä. Ja nyt mä haluan myös muistuttaa itseäni ja meitä kaikkia aikuisia, että lapset tarvitsee aina erityisen suojelun ja erityisen huomioimisen. Meidän pitää aikuisina aina pitää lasten puolta ja suojella heitä ja niin kuin sillä erityisellä tavalla huomioida heitä. Mutta meidän aikuisten on myös hyvä niin kuin vaalia itsessämme sitä lapsen kaltaisuutta. No se lapsen kaltaisuus, se on ihan eri asia kuin olla lapsellinen, käyttäytyä jotenkin niin kuin lapsellisesti. Se ei ole sitä. Ja kun me ollaan tultu uskoon, niin me voidaan huutaa Jumalaa isänämme. Ja mehän huudetaan, Appa isä. Appa isä, taivaan isä on meidän isä, meidän Jumala. Luetaan tuolta roomalaiskirjeestä luvusta 8, jae 15. Eli roomalaiskirje 8 ja jae 15. Täällä sanotaan näin. Sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme, Appa, Isä. Ja mä mietin tätä, että saako meidän yhteiskunnassa vielä puhua lapsille Jeesuksesta? Mitä te ajattelette siitä? Ja mitä jos lapsille ei puhuta Jeesuksesta, niin mitä se aiheuttaa? No totta kai lapsille pitäisi saada ja kannattaisi puhua Jeesuksesta. Ja jos me ei puhuta lapsille Jeesuksesta, niin sehän luo lapsissa turvattomuutta. Kun Jeesus lupaa sanassaan, että oman rauhan minä jätän teille. En sellaista, mitä maailma antaa, vaan oman rauhan. Mä luen sitten hetken päästä yhden lainauksen. Mä teen poikkeuksen, mä en yleensä mitään niin kuin lainauksia lue, mutta mä luen sitten tuossa, en ihan vielä, mutta hetken päästä. Mutta mennään tuonne Markuksen evankeliumiin ja sinne lukuun 10. Täällä sanotaan näin, mä voin hörpätetä. Eli Markuksen evankeliumi luku 10 ja sieltä jakeet 13-16. Täällä Jeesus siunaa lapsia. Ja he toivat hänen tykönsä lapsia, että hän koskisi heihin, mutta opetuslapset nuhtelivat tuojia. Mutta kun Jeesus sen näki, närkästyi hän ja sanoi heille, sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkääkä estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Ja hän otti heidät syliinsä, pani kätensä heidän päällensä ja siunasi heitä. Eli siellä nämä ihmiset halusivat tuoda lapsensa sinne Jeesuksen luo, mutta ymmärtämättömyyttään nämä opetuslapset. Huomatkaa muuten, miten ihana sana, opetuslapset. Nämä opetuslapset, niin ymmärtämättömyyttään, niin ne hätisteli niitä vanhempia lapsineen pois. Että älkää nyt tulko häirittämään Jeesusta, että ei nyt mitään lapsia tänne, että ei saa häiritä Jeesusta. Mutta Jeesus ei tykännyt tästä, vaan Jeesus närkästyi ja kutsui lapset luoksensa ja
Jeesus siunasi lapsia. Ja Jeesus jopa sanoi, että Jumalan valtakunta on lasten kaltainen. Ja että jos me ei oteta sitä Jumalan valtakuntaa vastaan niin kuin lapsi, niin ei me voida edes päästä sinne Jumalan valtakuntaan. Mieti, minkälainen lapsen asema on Suomessa nyt vuonna 2024. Ajatteletko sä, että lapsen asema on hyvä, tai ajatteletko sä, että Suomessa vuonna 2024 vauvan on hyvä syntyä tänne? Onko se näin? Onko yhteiskunta vielä sellainen, että joku kertoo täällä lapselle, että Jeesus on turvallinen, että Jeesus rakastaa, Jeesus haluaa pitää susta huolta ja Jeesus haluaa antaa sulle hyvän ja turvallisen elämän ja viedä sut kerran sitten tämän elämän jälkeen taivaan kotiin? Tai onko lapset edes tervetulleita tänne seurakunnan kokouksiin tai kirkkoon? Koetaanko me, että jos meillä on lapsia täällä, niin tulee häiriöitä ja tulee meteliä ja tulee epäjärjestystä? Onko lapset vielä tervetulleita? Mä en tarkoita sitä, että joku lapsi tulisi niin kuin sillä lailla keskipisteeksi, mutta niin kuin, että me ei katsottaisi enää Jeesukseen, kun me ollaan kohtaamassa Herraa, vaan se, että sallitaanko me niin kuin meidän seurakuntiin ja kirkkoihin kaikenikäisten tulla, saako niissä olla ääntä ja elämää, vai ajatellaanko me helposti, että ei, että niin kuin opetuslapset, että ei ne saa tulla häirittämään ne lapset. Mä katsoin tuolta Tilastokeskuksen sivuilta netistä, että vuonna 2023, eli viime vuonna, niin Suomessa syntyi vähemmän lapsia kuin koskaan aikaisemmin. Että Suomessa syntyi vuonna 2023 elävänä 43 383 vauvaa. Ja aika suuri osa näistä vauvoista syntyi ulkomaalaisille äideille, noin 15-16% ulkomaalaisille äideille. Ja raskauden keskeytyksiä, eli abortteja, tehtiin Suomessa THL, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen mukaan vuonna 2023 noin 8300. Mun mielestä se on aika paljon. Mä en tiedä, miksi ei ollut siellä ihan niin kuin tarkkaa lukua. Tuo oli vaan toi noin luku, mutta aika paljon. No, me uskovina ymmärretään, että abortti ei ole oikein, mutta tietysti Jumala antaa senkin anteeksi, niin kuin kaikki muutkin synnit, jos niitä sydämestään anteeksi pyytää. Mutta se on varmaan raskasta ja huono vaihtoehto, koska Jumala on kuitenkin aina elämän puolella. Ja on hyvä ymmärtää se, että jos kuka tahansa ihminen jollain tapaa osallistuu abortin tekemiseen, vaikka kehottaa siihen tai sanoo jollekin, että se olisi jotenkin viisas tai järkevä ratkaisu, tai on vaikka terveydenhuollon ammattilaisena jollain lailla osallisena siinä, niin siitä tulee valitettavasti aina kirousta elämä, koska se on Jumalan vastainen asia. Mutta nyt ei ole tarkoitus tässä syyllistää ketään, että jos on päätynyt aborttiin, niin todellakin Jumala sen antaa anteeksi, kun sitä sydämestään pyytää, niin kuin kaikki muutkin synnit. Mutta jos nyt sattuu olemaan niin, jos Jumala nyt tämmöisen aiheen johdatti tänään puhuttavaksi, että joku täällä on jollain tapaa tämän asian kanssa niin kuin mietteissä tai tuolla netissä, niin mä sanoisin, että älä tee sitä. Että älä tee sitä. Että aina on vaihtoehtoja, ja jos sä annat asias Jumalalle, niin Jumala kyllä pitää susta huolen ja asiat voidaan aina järjestää. Että antaa sen vauvan syntyä maailmaan. Että se on aina parempi. Parempi kuin sitten kantaa raskasta asiaa koko loppuelämänsä jollain tavalla mukana.
Ja otetaan tuolta Luukkaan evankeliumista luku 10. Ja sieltä jae 2. Täällä sanotaan näin. Eloa on paljon, mutta työmiehiä vähän. Rukoilkaa siis Elon Herraa, että hän lähettäisi työmiehiä elonkorjuuseensa. Ja tämä koskee myös näitä meidän lapsia ja nuoria, että meillä olisi hyvä olla sellaisia työmiehiä, työnaisia, nuoria, ehkä lapsiakin, jotka puhuisivat lapsille Jeesuksesta. Että tässä on meille oikein hyvä rukousaihe, että Herra lähettäisi lapsityöhön uudesti syntyviä uskovia, joilla on hyvä tahto lapsia kohtaan. Semmoisia, joilla on totisesti hyvä tahto lapsia kohtaan. Ei mitään väärintekijöitä, vaan sellaisia, jotka oikeasti haluaa lapsille hyvää. Ja semmoisia puhujia ja tekijöitä, joita lapset voi ymmärtää. Että rukoillaan niin kuin tämän seurakunnan ja ihan kaikkien Suomessa olevia Jeesuksen seurakuntien puolesta, että lapsityö saisi voimistua, että Pyhä Henki saisi oikein tarttua siihen lapsityöhön, että se olisi oikein Jumalan mielen mukaista, ja että lapset saisi kuulla evankeliumia ja tulla uskoon ja niin kuin elää jo sitä uskovan elää lapsena ja nuorena, että saisi kasvaa siinä niin kuin jo uskossa, tai niin kuin olla uskossa jo siinä niin kuin kasvuiässä. Ja mennään sitten tuonne Matteuksen evankeliumiin ja sinne lukuun 18. Ja siellä Matteus 18 ja 10. Katsokaa, ettette halveksu yhtäkään näistä pienistä. Sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa näkevät aina minun isäni kasvot, joka on taivaissa. Että me ei saatais ikinä niin kuin vähätellä lapsia, eikä me saatais vähätellä sitä lasten kaltaisuutta aikuisissa ihmisissä. Koska se on jotain puhdasta ja hyvää ja semmoista Jumalan mielen mukaista. Ja se lapsityö ei saisi olla ikinä mitään semmoista niin kuin vähän tonne päin vasemmalla kädellä tehtyä. En mä nyt syyllistä mitään seurakuntaa, että on pieniä seurakuntia ja ei välttämättä resurssit riitä kaikkeen. Ei ole kerta kaikkiaan ehkä ihmisiä näin, mutta sitten voi rukoilla, että Herra lähetä työmiehiä. Lähetä semmoisia ihmisiä, jotka voi tehdä sitä lapsityötä ja nuorten kanssa työtä. Ja totta kai se Jeesuksesta kertominen, niin kyllähän se kuuluu meille äideille ja isille ja tädeille ja siskoille ja ystäville ja kummitädeille. Ja meille kaikille aikuisillehan se kuuluu, kaikille meille kristityillehän se kuuluu, totta kai. Mutta älkää ajatelko sillä lailla vaikka omista lapsista tai vaikka lapsen lapsista tai jostain teille läheisistä lapsista, että no antaa niiden sitten aikuisena päättää, mihin ne haluaa uskoa. Koska tämä maailma kyllä tarjoaa sitten aivan toisia vaihtoehtoja. Ja he ei niin kuin missään semmoisessa tyhjiössä todellakaan kasva, että he ei saisi pahoja vaikutteita tuolta maailmasta. He kyllä valitettavasti saa, joten meidän on hyvä pitää sitä totuutta esillä. Ja sitten myös se, että jos ajatellaan sillä lailla, että no, että saa sitten aikuisena päättää mihinkä uskoo, niin ei sitä nyt tarvitse pelätä, koska eihän me voida ketään niin kuin käännyttää uskoon tai väkisin ketään uskoon saada edes omia lapsiamme, että sehän on aina Jumalan työ, koska eihän kukaan tuu Jeesuksen luo, jos isä ei häntä sinne vedä. Mutta jos me kristityt ei pidetä niin kuin totuutta esillä ja esillä sitä ilosanomaa Jeesuksesta, niin mihin meidän lapset ja nuoret sitten turvaavat elämänsä? Koska niin kuin mä tuossa sanoinkin, niin tämä maailma huutaa lapsille ihan omanlaisia totuuksia. Ja se saa lapset turvattomiksi ja voimaan pahoin. Nyt mä teen poikkeuksen, mä lainaan yhtä kirjoitusta netistä. Pikku hetki, mä otan sen tuosta puhelimesta.
Mä en yleensä jaa, mutta nyt mä haluan jakaa, kun mä aamulla huomasin Facebookissa on yksi nainen, semmoinen kuin Terhi Kröker, ja mä huomasin hänen Facebook-seinällään hyvän kirjoituksen, niin mä ajattelin, että tämähän sopii tähän meidän iltaan, että mä haluan lukea tämän täältä pikku hetki, kun mä löydän. Mä en tunne tätä kirjoittajaa, mä en tiedä, jos teistä joku tuntee, mutta hän on, oliks hän nyt pastori? Tämmönen pastori kuin Markku Tuomikorpi, niin mä haluan nyt lainata hänen tekstiään tässä. Tää on aika lyhyt. Tähän asti sen elämäni aikana olen ymmärtänyt, että kaikkina aikoina meidän maassamme on ajateltu ja myös toimittu sen mukaan, että meidän lapsillamme ja nuorillamme olisi mahdollisimman hyvät elinolot. Näin ovat toimineet lasten vanhemmat, isovanhemmat, kummit ja sukulaiset. Näin on myös toimineet koulut, seurakunnat ja jopa ylin valtiojohto, eduskunta, hallitus ja presidentti. Eli sanalla sanoen on ajateltu lastemme ja nuortemme parasta. Miksi tästä on luovuttu? Nythän meidän maassamme oikein lainsäädännön keinoin pyritään estämään lapsia ja nuoria kuulemasta Jeesuksesta ja hänen opetuksestaan. Ei etsitä lasten ja nuorten parasta. Meidän on turha äimistellä sitä, miksi lapset ja nuoret voivat niin pahoin meidän maassamme. On väkivaltaa, mielenterveysongelmia, turvattomuutta. Lapset ovat vanhemmilleen tottelemattomia. Meidän pitää nähdä ja tunnustaa se, mikä on syy tähän kaikkeen. Syy on siinä, että perheissä kuljetaan yhä kauemmaksi elävästä Raamatun ilmoittamasta Jumalasta. Sydämeni pyyntö ja rukous onkin, että yhä useammassa kodissa alettaisiin uudelleen etsimään niitä tilanteita ja paikkoja, joissa perheet yhdessä voisivat olla kuulemassa Jeesuksesta ja hänen opetuksestaan. Se ei välttämättä ole helppo tie, mutta se on tie, joka vie kerran taivaaseen. Muuta tietä taivaaseen ei ole kuin Jeesus itse. Aamen. Mä oon samaa mieltä tämän miehen kanssa. Niin mä halusin lukea tämän tähän väliin. Täällä sanotaan roomalaiskirjeessä luvussa 10 ja jae 13 näin, että sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Se on aivan ihana. Aivan ihana lupaus Raamatusta, eikö vaan? Että jokainen, joka huutaa Herran nimeä avuksi, niin pelastuu. Ja sitten seuraava jae, roomalaiskirje 10 ja 14, sanoo näin. Mutta kuinka he huutavat avuksensa sitä, johon eivät usko? Ja kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Eli ihmisen pitää saada kuulla Jeesuksesta, lapsen tai aikuisen pitää saada kuulla Jeesuksesta, että hän voi huutaa sitten Jeesusta avukseen. Eikö vaan? Mä oon sanonut mun omille lapsille, että jos tulee joku tosi iso niin kuin hätä elämässä, joku tosi vaikea tai paha tilanne, niin huuda sitten, että Jeesus auta. Mä aina välillä sanon heille tätä, että muistakaa sitten, että jos tulee joku tosi tiukka tilanne, niin huutakaa sitten Jeesusta avuksi. No mun pojat on sitten tällaisia kaikkia sanonut, että joo, että jos tulee joku hätä, niin silloin pitää soittaa poliisi tai pitää soittaa ambulanssi tai mä ainakin juoksisin karkuun, tai jos joku laittaisi mut pakettiautoon, niin mä hyppäisin sieltä tai mä vetäisin sitä turpaa, joka tulee tekemään mulle jotain pahaa. Ja ne on ihan hyviä menetelmiä ja sallittuja hätätilanteissa. Saa vaikka vetää turpaa, jos on pakko, että pääsee karkuun. Mutta silti kannattaa huutaa Jeesusta avuksi, jos hätä on suuri. Ja vaikka olisi vähän pienempikin hätä, niin kannattaa huutaa Jeesusta avuksi. Ja meillähän on aivan mahtava ase. Meillä on aivan mahtava ase näitä pimeyden valtoja vastaan. Ja se on rukous, tai se on julistus Jeesuksesta ja rukous. Ja rukoileva äiti, rukoileva isoäiti, rukoileva vaimo, niin ne on tosi vaarallisia pimeyden voimille. Että mä kehotan itseäni ja meitä kaikkia rukoilemaan, koska se on tosi väkevä ase pimeyden valtoja vastaan.
Ja mä rohkaisen teitä, että älkää niin kuin masentuuko, vaikka tämäkin, mitä mä nyt puhun ja tuossa niin kuin luin, niin sehän vähän voi niin kuin latistaa, että voi jättää, että meidän lapsilla täällä Suomessa, että kyllä meneekin huonosti ja eihän missään enää tosiaan puhutakaan Jeesuksesta ja näin. Mutta me voidaan tehdä muutosta, että ei me masennuta eikä me mennä mihinkään epätoivoon. Miksi me mentäisi epätoivoon, kun meillä on maailman paras sanoma ja Jeesus itse on meidän puolellamme. Maailmankaikkeuden Herra on meidän kanssa, niin eihän meillä ole mitään syytä mennä epätoivoon. Ei ollenkaan. Mutta se on niin kuin hyvä tietysti ymmärtää, että mikä tilanne on ja missä mennään ja sitten on hyvä toimia. Jesaja 10 ja 27 sanoo, että sinä päivänä heltiää hänen kuormansa sinun hartioiltasi ja hänen ikeensä sinun niskaltasi, sillä ies särkyy lihavuuden pakosta. Että kun me julistetaan Jeesusta ja me rukoillaan, niin siinä on niin väkevät aseet näitä pimeyden voimia vastaan, mitkä on meidän lasten ja nuorten elämiä vastaan ja myös meidän aikuisten elämiä vastaan. Koska vihollisellahan on oma suunnitelmansa meidän jokaisen elämän varalle. Hän yrittää sotkea kaiken ja tuhota, mutta se Jeesuksen suunnitelma jokaisen elämän varalle on paljon parempi. Niin sen takia me julistetaan Jeesusta ja me jatketaan rukousta, eikä me lopeteta, eikä me masennuta, eikä me mennä epätoivoon. Ja sitten mennään tuonne Matteuksen evankeliumiin lukuun 18. Ja sieltä jakeet 1-5 ainakin. Eli Matteus 18:1-5. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen tykö ja sanoivat, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Niin hän kutsui tykönsä lapsen, asetti sen heidän keskellensä ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, ette pääse taivasten valtakuntaan. Sen tähden, joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka ottaa tykönsä yhden tämän kaltaisen lapsen minun nimeeni, se ottaa tykönsä minut. Mutta joka viettelee yhden näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sen olisi parempi, että myllynkivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Eli tässä on justiin se, mistä Leenakin puhui, että jos me nöyrrytään, niin silloin Jumala voi meitä käyttää. Että jos me nöyrrytään lapsen kaltaisiksi, silloin Jumala voi meitä käyttää. Ja ajatelkaa, että jos me tehdään jotain hyvää jollekin ihmiselle, niin kuin Jeesuksen nimessä, me tehdään jotain hyvää jollekin lapselle Jeesuksen nimessä, niin silloin Jeesus itse tulee meidän luoksemme. Silloin me tehdään se Jeesukselle itselleen. Mutta kyllä mun käy sääliksi näitä ihmisiä, jotka sanoo, että lapsille ei saa puhua Jeesuksesta tai on vaikka estämässä, että ei päästä kouluihin puhumaan Jeesuksesta. Koska täällä on aika kova tuomio heille, että olisi parempi, että ne laitettaisiin myllynkivi kaulassa merten syvyyksiin. Sitä mieltä Jeesus on tällaisista ihmisistä, jotka estää sen, että lapsille puhutaan hänestä. Vähän hassustihan opetuslapset täällä mietti, että no kuka siellä on sit suurin siellä taivasten valtakunnassa, että kenellä siellä on hienoin titteli. Että hekin tällain hassusti ajatteli niin kuin tällaisia titteliasioita ja maineasioita, että kuka tässä nyt on isoin evankelista tai isoin apostoli tai väkevin Jumalan mies tai nainen. Joo, ei, Jeesus on väkevä, me ollaan vaan tavallisia ihmisiä. Ja mä ajattelen, että se lapsen kaltaisuus, niin se on jotain sellaista niin kuin heittäytymistä Jumalan huolenpitoon. Siihen, että kyllä taivaan isä hoitaa. Ja ei tosiaan titteleiden perässä juoksemista ja jotakin semmoista kyynisyyden vastustamista, eikö vaan. Jotain sellaista, että ihminen oikeasti niin kuin uskoo, että asiat ei perustu vaan semmoiseen niin kuin järkeilyyn, vaan että ihminen oikeasti uskoo Jumalaan, uskoo yliluonnolliseen isään, joka hoitaa asiat. Yliluonnollinen Jumala, yliluonnollinen isä. Ja nyt tässä tulee toistoa. Leena sanotaan jo, että jos on se nöyryys, niin sit Jumala voi meitä käyttää. Joo. Ja sitten mennään vielä tuonne aika varmaan monelle tuttuun tarinaan, pienen pojan eväistä. Ja se oli tuolla Johanneksen evankeliumia siellä luku 6 ja jakeet 1-13. Katsotaanpa sieltä vielä.
Mä luen täältä jonkun matkaa. Täällä Jeesus ruokkii 5000 miestä, plus vaimot ja lapset. Eli tosi paljon ihmisiä hän ruokkii. Sen jälkeen Jeesus meni Galilean, se on Tiberian järven tuolle puolelle. Ja häntä seurasi paljon kansaa, koska he näkivät ne tunnusteot, joita hän teki sairaille. Ja Jeesus nousi vuorelle ja istui sinne opetuslapsinensa. Tässä tulee taas tämä ihana opetuslapsi-sana. Ja pääsiäinen juutalaisten juhla oli lähellä. Kun Jeesus nosti silmänsä ja näki paljon kansaa tulevan tykönsä, sanoi hän Filippukselle, mistä ostamme leipää näiden syödä? Mutta sen hän sanoi koetellakseen häntä, sillä itse hän tiesi, mitä aikoi tehdä. Filippus vastasi hänelle, eivät 200 denaarin leivät heille riittäisi, niin että kukin saisi edes vähän. Niin toinen hänen opetuslapsistansa, Andreas, Simon Pietarin veli, sanoi hänelle, täällä on poikanen, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Mä luen tän ihan uudestaan. Täällä on poikanen, jolla on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, mutta mitä ne ovat näin monelle? Jeesus sanoi, asettakaa kansa aterioimaan. Ja siinä paikassa oli paljon ruohoa, niin miehet luvultaan noin 5000 laskeutuivat maahan. Ja Jeesus otti leivät ja kiitti ja jakeli istuville, samoin kaloistakin, niin paljon kuin he tahtoivat. Mutta kun he olivat ravitut, sanoi hän opetuslapsillensa, kootkaa tähteeksi jääneet palaset, ettei mitään joutuisi hukkaan. Niin he kokosivat ne ja täyttivät 12 vakkaa palasilla, mitkä olivat 5 ohraleivästä jääneet tähteeksi niiltä, jotka olivat aterioineet. Eli siellä tosiaan Jeesus ruokki 5000 miestä plus vaimot ja lapset, niin tämmöisen pienen pojan 5 ohraleivällä ja 2 kalalla. No me tietysti, ja sitä jäi reippaasti ylikin sitä ruokaa. Kaikki sai tarpeeksi ja enemmänkin syödäkseen, ja ruokaa jäi paljon ylikin. Ja mehän ymmärretään tämä tietysti, että luonnollisesti tällainen ruokamäärä ei millään näin isolle väkijoukolle riitä. Mä mietin, että ehkä nämä opetuslapset ehkä vähän väheksyikin sitä pikkupoikaa, kun hän tuli niiden pienten eväidensä kanssa siihen. Ehkä ne ajatteli, että no mitä se lapsi nyt voi, että sillä on 5 ohraleipää ja 2 kalaa, että onpa lapsellista, että eihän se nyt voi tämmöiselle väkijoukolle millään riittää. Eikä se olisi luonnollisesti tietenkään riittänytkään. Mutta tämä pieni poika, niin hän antoi Jeesukselle sen, mitä hänellä oli. Ja meidät on kutsuttu tähän samaan, antamaan Jeesukselle se, mitä meillä on. Pieni poika toimi lapsen kaltaisesti. Ja se, mitä hänellä oli, niin se riitti yltäkylläisesti, koska se, mitä meillä on, niin se riittää Jeesukselle. Kun me annetaan se Jeesukselle, niin se riittää ja se on enemmän kuin riittävästi. Ja jos me annetaan se, mikä meillä on Jeesukselle, niin silloin me mahdollistetaan se, että Jeesus voi toimia ja Jeesus voi tehdä ihmeen. Ei ole kyse siitä, että montako ohraleipää tai kalaa meillä on, vaan kyse on siitä, että se mitä meillä on, niin me annetaan se Jeesukselle. Ja Jeesus on sitten ihmeiden tekijä ja hän on supersankari. Niin kuin mä sanoin mun miehelle tuossa yksi päivä, kun hän jostain miehestä puhuu, että vähän niin kuin sillä lailla ihailen, että se on tehnyt sitä ja tätä ja tuota, en edes enää muista, kuka se mies oli. Niin sitten mä jotenkin ponnekkaasti sanoin hänelle, että Jeesus on mun supersankari. Ja niin hän totisesti on. Jeesus on meidän supersankari. Hän saa olla ihan meidän aikuistenkin supersankari. Jeesus oli ihmeiden tekijä. Jeesus on ihmeiden tekijä ja hän tulee aina olemaan ihmeiden tekijä. Koska hän on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Mä huomasin nyt, että mulla jäi jotain teille puhumatta, mutta ehkä se piti olla niin. Joo, niin se varmaan piti olla, että mä en ihan kaikkea puhunut, mitä mä meinasin. Mutta mä sanon ehkä sen vielä, kun puhuttiin tuosta niin kuin lapsista, että kun me puhutaan siitä lapsen kaltaisuudesta, niin se on sitä nöyrää asennetta Jeesuksen edessä ja se on sitä, että me annetaan Jeesukselle se,
mitä meillä on. Se riittää. Ja se riittää enemmän kuin hyvin, koska Jeesus tulee silloin siihen. Ja sitten Jeesus voi toimia ja Jeesus voi tehdä ihmeen. Mutta mä en, te ymmärrätte, me ollaan kaikki aikuisia järkeviä ihmisiä, että me ymmärretään, että me ollaan aikuisia, kun meille tulee lasku ja me avataan ne laskut ja me maksetaan ne. Ja kun meille tulee tili, niin me ei osteta koko ruoalla pikaruokaa ja karkkia. Ja jos meillä on lapsia, niin mä sanon nyt näin radikaalisti, toivottavasti kukaan ei loukkaannut tästä, mutta mun mielestä jos aikuiset ei huolehdi lapsistaan, niin silloin he ei ole itse kasvanut koskaan aikuisiksi, koska aikuinen ihminen huolehtii hyvin lapsistaan. Ja lapset totisesti tarvitsee erityistä suojelua ja huomioimista. Ja mun mielestä lapsilla oli Jeesuksen aikana, Jeesuksen silmissä, Jeesuksen toiminnassa niin erityinen asema, koska Jeesus rakastaa lapsia ja sitä lapsen kaltaisuutta ja Jeesus haluaa kutsua kaikkia lapsia luokse. Jesaja 37:3 sanoo näin, että ja he sanoivat hänelle, näin sanoo Hiskia, hädän, kurituksen ja häväistyksen päivä on tämä päivä, sillä lapset ovat tulleet kohdun suulle saakka, mutta ei ole voimaa synnyttää. Mä ajattelen, että tällä nyt voi olla montakin merkitystä tällä. Tämä on nyt tämmöinen niin kuin vertauskuva. Mutta mä ajattelen, että me kaikki uskovat tavallaan, ollaan niin kuin semmoisia niin kuin hengellisiä kätilöitä tavallaan. Että meidän pitäisi niin kuin olla, meidän pitäisi olla auttamassa, meidän pitäisi niin kuin julistaa ja rukoilla lasten puolesta ja aikuistenkin puolesta, että he voi tulla elämään. Niin kuin, että me annetaan vauvojen syntyä tähän maailmaan, että lapset saa syntyä tähän maailmaan, he saa syntyä elämään, mutta he saa myös syntyä siihen niin kuin hengelliseen elämään. Te ymmärrätte, että he voivat pelastua, että he voivat tulla siihen hengelliseen elämään, mikä Jeesus antaa. Siihen elämään Jeesuksessa, Kristuksessa. Että lasten pitää saada syntyä Jumalan valtakuntaan, lapsina, nuorina, aikuisina, mutta ihmisten pitää saada syntyä Jumalan valtakuntaan, syntyä pelastukseen. Ja sitten mä luen vielä yhden Raamatun kohdan, tämä on Johannes 3. Ja sieltä mä luen jakeet, no katsotaan, mä luen sieltä kolmosluusta. Eli Johannes 3. Mutta oli mies fariseusten joukosta nimeltä Nikodeemus, juutalaisten hallitusmiehejä. Hän tuli Jeesuksen tykö yöllä ja sanoi hänelle, Rappi, me tiedämme, että sinun opettajaksi tulemisesi on Jumalasta, sillä ei kukaan voi tehdä niitä tunnustekoja, joita sinä teet, ellei Jumala ole hänen kanssansa. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Nikodeemus sanoi hänelle, kuinka voi ihminen vanhana syntyä, eihän hän voi jälleen mennä äitinsä kohtuun ja syntyä. Jeesus vastasi, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny vedestä ja hengestä, ei hän voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Eli meidän kaikkien pitää syntyä Pyhästä Hengestä, Jumalan lapseksi ja uudesti syntyä niin kuin siihen hengelliseen elämään Jeesuksessa, Kristuksessa, eikö vaan. Eli jos me nyt vähän niin kuin tavallaan kootaan, mitä me tänään puhuttiin. Me puhuttiin siitä lapsen kaltaisuudesta, että me oltaisiin nöyriä ja me oltaisiin lapsen kaltaisia Jeesuksen edessä, eikö vaan. Ja sitten me puhuttiin siitä, mikä on se lapsen asema Suomessa, että me puhuttaisiin lapsille Jeesuksesta ja me rukoiltaisiin lasten ja nuorten puolesta. Ja me puhuttiin siitä, että me autettaisiin tavallaan, me oltaisiin niin kuin hengellisiä kätilöitä, että ihmiset saa tulla, ihmiset saa syntyä Jumalan valtakuntaan, ihmiset saa tulla pelastukseen. Eikö niin? Jeesuksen nimessä. Mä luulen, että tämä oli nyt se, mitä mä tänään teille puhun. Oliko tämä niin kuin sillä lailla, että te ymmärsitte, mitä mä tarkoitin. Kaikki nyökkäilee. Joo, hyvä. Hyvä. Ja niin voidaan jutella tästä sitten vielä, jos tuntuu siltä, niin kahvilla. Ja
otetaan seuraavaksi uhrilaulu, eiks vaan? Ja sitten, jos jollain tulee profetia tai haluaa todistaa, niin sille on tilaa uhrilaulun jälkeen. Ja sitten meillä on rukouspalvelu ja me juodaan myös hyvät kahvit. Jatketaan iltaa. Aamen. Otetaan yhteislaulu 246. numero. Varmana laula Herrasta saa, joka on suuri kunnia saan. Hän minut osti kuolemallaan, periä taivaan kerran mä saan. Ainaisesti lahjan on saanut täydellisen, syytä on olla nyt iloinen, enkelten kanssa yhtyä saan kiittämähän rakkaudestaan. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni, ylistän ainaisesti. Matkani jatkuu taivaaseen, myös olen siitä onnellinen. Silloin kun nähdä saa määrän pään, voi vielä laulaa hyvyydestään. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Ylistän Herraa ainaisesti. Siunattu varmuus, Jeesus on mun. Oi mikä riemu on lunastetun. Jumalan lapsi perillinen, veressä pesty on Jeesuksen. Tämä on laulu sydämeni, ylistän Herraa ainaisesti. Tämä on laulu sydämeni,
ainaisesti. Kiitos Sonia ja kiitos Leena ja kiitos ihan jokaiselle, joka on tullut tänne tänään, koska yhdessähän me tehdään nämä naisten illat. Siunataan tämä uhri. Joo. Kiitos rakas Jeesus, anna viisaus tähän, että mihin tämä raha tulee käyttää, Herra. Tapahtukoon sun hyvä tahtos tämän rahan kohdalla. Herra, käytä sinä tämä siihen, mihin sä tahdot tämän käytettävä, Jeesuksen nimessä. Ja siunaa jokaista, joka on antanut ja siunaa myös, jos joku ei pystynyt antamaan, niin kiitos, että siunaat hänen talouttaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja voitaisiin kyllä rukoilla tässä vielä semmoinen loppurukouskin, tai onko jollakin jotain rukousaiheita, mitä toivoisi, että tässä rukoillaan yhteisesti. Avataan sitten rukouspalvelukin tuossa pian, mutta... Lapset, kyllä. Voidaan viedä meidän lapsia ja nuoria Herran eteen tässä. Meitä on nyt aika iso porukka, niin nyt on monta vaimoa ja monta äitiä ja on isoäitiäkin varmaan ja siskoa ja tätiä ja kummitätiä. Ja, joo. Okei. Okay. Jaa, joo. Joo. Niin, aivan. Niin, kyllä. Tuleeko Leena mun kanssa tänne rukoille? Joo. Joo. Kiva. Niin, totta. Otatko sä Leena vaikka nämä, mitä Salme sanoi, Antero Laukkanen, sitä ihminen ja sitten... Joo. Mä en huonosti kuuntele. Jaa, okei. Okay. No joo. No, ei se mitään. Joo, joo, sä rukoilet sitten. Joo, joo. Mennään yhdessä Herran eteen tässä sisarina Jeesuksen nimessä. Joo, isä, sä kuulit tämän, kun Salme puhui tästä ystävästä, jolla on kipuja, joka mietti, että menisikö leikkaukseen. Niin Herra, me rukoillaan tähän parasta mahdollista ratkaisua, Herra. Anna sä taivaasta tähän ratkaisu, että... Annatko sä leikkauksen vai parannatko sä ihmeen kautta yliluonnollisesti, Herra? Me ei tiedetä, mutta me rukoillaan Jeesuksen nimessä, että sä parannat tämän henkilön, Herra. Jeesuksen nimessä. Ilmesty hänelle parantajana, Jeesus. Ja rukoillaan tämän Antero Laukkasen puolesta, Herra. Me tiedetään, että hän sairastaa vakavasti, Herra. Me tuodaan hänet sun kasvojen eteen, Pyhä Jumala, ja pyydetään, että sä koskettaisit häntä ja parantaisit hänet ja antaisit hänelle vielä elinpäiviä, Herra, runsaasti Jeesuksen nimessä. Ja sitten viedään meidän Suomen lapsia ja nuoria. Rukoileeko sä, Leena, sitä? Tämä on tässä sun vie. Joo. Joo, Jeesus. Joo. Sä näet Suomen lapset. Sä näet, kuinka heiltä on riistetty evankeliumi. Heiltä on riistetty äidit. Heiltä on riistetty isät. He ovat aivan jotakin muita kuin mitä äiti ja isä. Ja sä näet kaiken, mitä näiltä lapsilta on riistetty. Heiltä on myöskin aikuisten läheisyys ja aikuisten aika riistetty pois. Vanhemmat siellä toteuttaa omia unelmiaan ja lasten kustannuksella kaikki tehdään. Sä näet Jeesus Suomen lapset tässä nyt erikoisesti. Me kannetaan heitä sun eteesi ja Jeesus, sä voit avata uusia väyliä näiden lasten sydämiin. Me uskotaan, koska sulle on kaikki mahdollista, Jeesus. Sä voit itse puhua heille evankeliumia. Sä voit antaa heille ihmisiä, jotka heille kertoo. Sä voit antaa heille yön unessa evankeliumia. Sä voit antaa heille uudet isät, uudet äidit. Kaikki on, Jeesus, sulle mahdollista. Käy siunaamaan näitä lapsia. Jeesus, sä olet kaikki valtias ja me pyydetään erikoista siunausta tässä hetkessä. Aamen.
Nyt me lopetellaan, mutta sitten tosiaan rukouspalvelu aukeaa, että jos kaipaat henkilökohtaista rukousta, niin voit tulla mun tai Leenan luo, tai sitten varmasti Susannankin luo voit tulla rukoiltavaksi ja Soniankin luo. Joo, mutta olkaa kaikki oikein siunattuja ja turvallista kotimatkaa jokaiselle. Ja sitten siellä on tosiaan kahviakin, olkaa hyvä.